tuon helluntalaisten isomman kirkon kohdalla. Niin hän sitten kanssa vakuutti, sanoi, että mitä siinä nariset, sanoi mulle, että hänkin on ollut 9 vuotta eläkkeellä. Mä luulen, että on aika monta eläkeläistä. Mutta onneksi mä näen myös lastenvaunuja ja lapsiperheitä ja mä sanon nyt sitten tälle nuoremmalle polvelle, että uskokaa tämän jälkeen, niin mikään sukupolvi ei elä ikuisesti. Tulee olemaan aika, jolloin isovanhemmat ei enää jaksakaan järkätä näitä. Ja toivottavasti teillä on nyt jo riittävästi nuoria mukana ja lisää tulee, koska se kaikkein uusin, hienoin idea on tietysti se, että voidaksemme tehdä kestävää kehitystä, jossa Suomikin on ollut mukana lupaamassa YK:ssa, niin se tarkoittaa sukupolvien välistä yhteistyötä. Mä oon nyt puhunut isovanhemmista ja sitten näistä pienistä lapsista, mutta en ole unohtanut teitä, jotka olette siinä liitteinä siinä välissä, jotka olette tällä hetkellä se työssäkäyvä polvi ja koetatte kasvattaa lapsia ja huolehtia meistä dementoituneista vanhemmista. Mutta nimenomaan niin se toimii, se kestävä kehitys. Että me löydämme toinen toisemme ja me teemme yhdessä tätä kestävää, kaunista, hyvää kaupunkikulttuuria. Eli nauttikaa sydämenne pohjasta. Kiitos siitä, että olette jaksaneet. Ja yksi kestävän kehityksen hyvä ominaisuus on se, että pistetään hallitukset kyllä tiukalle. Niiden pitäisi olla entistä tehokkaampia ja parempia. Mutta me ei saada kunnon kehitystä aikaa, jos me ei pidetä mukana kansalaisjärjestöjä, jos me ei saada yritysmaailmaa ymmärtämään sitä, että tämä kaikki on yhteistä hyvää. Mä näen jo tuolla on stadinslangin tyyppejä, jotka levottomana vaihtaa paikasta toiseen painoa ja tulevat varmasti esittämään hyviä lauluja. Ja sitten mä sanon taas sen ääneen, että mä oon luvannut tuolle Pentille, sit kun se täyttää 70 vuotta, että mä annan sille laulutunteja. En itse vaan ostan. Ja sitten mä oon sanonut, että Stadin slangin laulukuoroon ei ole olemassa mitään pääsykoetta, että se on niin kuin hänelle kannustuksena ja teille kaikille muille tiedoksi. Ne laulaa tosi hyvin siitä huolimatta, että niillä ei ole niin kauhean pääsykokeita, joten jos te ette vielä tiedä, mitä te tehdisitte musiikin piirissä, niin liittykää siihen laulukuoroon. Kiitoksia, oikein hyvää juhlapäivää.